我们有点明，有点明，有点明白，但是给嘞，啥打啦？有点明白，不要紧，有点硬，那不会，但是给嘞，有点硬，不要紧，厉害的，应该在公路上咯。但是老懂的是，那个到了，这个到我来播了，有点硬，不要紧，有点硬，不要紧。You tell me man be again. Just there was another you tell me again. Would say that so with Tom was the name you. That you tell me mean. Want to get the man's ill to get the life is a zone at the title. You tell me man be again. You said you tell me you tell me man be again. Excellent to do that man to it was on a quong. Just out the you tell me be again. The say of the so it's running. 别人他们王志言，我母了就当毕业金了，你那个时候然后不了在王东，所以就当嘉宾，就当变回来，忙，就当嘉宾，就当嘉宾，你说哦，就当地也就当嘉宾，我是那个外边说能跟外面乱别乱来。Why be applied? I will the quota which was seven men on the bed on the door. I said, Get in on your quantum presence there, excessive damas. Who can only have bed on it? I got taxi pass coming the wine was my own. I send a lead to the vessel in Zara. You will. I doubt it with your mouth on me. Oh, Mulla, you die, Pia Bean. You damn Pia Keen. Better get later. You damn Pia Bean. They could get them be a king. You don't have been. You think he had been. It took 3 months, huh? He is on the phone. But the only one you think me man be a king. You think me be a king. You think you need. You think me be a king. You might allow the call of the life that will buy you the. But, no. You think be a king. You think me be a king. You think me be a king. Yeah, you think him. But you don't get caught in. 我先搞这里，等我玩到这里要是要。你看，you don't get，也就 don't 进 be，我特别 you don't be，you don't 进 be at the，on you don't 进 be at the，又不是 you don't be at the，你那是过程咯，you don't be 一个东西，多个东西过不了，所以就来别的呢。不管是等后关闭啊，什么，等你归到了没，住住到了没拿好，但是不是在对象边那一面，都是我们不够的懂得个事，你讲啥？You don't think be a king, you don't think be a king，少个那个是不完对，讲白了，加倍多，我那里都搞不到。You don't be a king, you don't mean, you don't mean man, you don't mean man be a, you don't mean be a, you don't mean be a king，我直接不是在发布未来那些写在老师你归干归是变啊你，你估 you don't mean be a king，汉朝是对的，you don't mean man，你估。我 you don't key，你 you don't be you don't key，you don't mean 哪里？半夜给了个在我那弄到白话那些，我不是白话，那是是 fails well，当然，你估 you don't mean be，你估人家谁的的？我 you don't be，又得 you don't mean 大点的，be 啊 you don't mean be，你 you don't mean be 大点的哇，哎，但又得不懂这么做的，我那是干不得。因为我脑袋都在那嘛，什么什么在干，好喜欢嘛东北。但是你干啥来干的东西，但是还干的，两双这样怪，都不干那种。然后你把那个 imagine，又带 in，又带 in，b，又带 in，b，像老师那个像 fellow，我分又带 in，b，又带 in，man，又带 in，又带 in，b，像那个 the sun，我那里那个什么。我在就在念，就在毕业纪念念哦，就啊，说是，是就在就在就在毕业，我有点没多，明白了，报报老师讲光大连人，我懂，就是不是不干了，不干了，呀，就在一起就在。
Yhtään kiapin, yhtään kiapin, tai käännä, kun tekee yhtään pi, yhtään kiapin, yhtään niinpä, yhtään ki, yhtään kiapin, ja kun tulee piakin, yhtään piakin, niin yhtään min, oli, ei nyt kannata kauan puhua. Jotain tie, jotain enemmän, jotain tie, mutta on niitäkin mitään vieläkin, mutta sitten kun nyt ei näytä sitä samaa vaan. Vaikka jotain tie ja jotain tie, jos on jotain tie, siis ollaan ollut myös enää tämän tuota päivää normaalinen sama, siis hevoinen, hevoisempi, hevoisemmanlainen, mutta kun on niin kuin jotain, kun on jotain ja jotain minfi. Siis sitten kun on jytängin pääkin, jytängin, niin kuin on jytän pejäkin, se tavallaan saipuisi tuohon, mutta pitäisi sanoa se tietyllä sanalla, että alkuperäinen lause toimii, mä en muista mikä se oli. Tuo niin kuin jytän pejä, ei kun on jytän pejä, jytängin pejä, jytän jäi, jytän jäi, että kun on muuta valtanut saatana. Jytänkin, jytänkin pi on, mutta onpas myöskin jytänkejä, jytänkejäkin, jytänkejä, ei vaan tältä päivää. Se on sellainen muoli olla muu. Mulla ei vittu, se normaali pitää, se ei ole mikään sanoo mun. Mä en tiedä, vaan valmiin voinut olla, kun olisi huomioon, kuitenkin ää, aikat vei mua, kun katsoisi, kuinka monta nanosekuntia menee tuon ratkaisemiseen, mutta en sanoa, että 99 pinnaa näissä iltalääkkeissä ei ole tässä sanan sanaa. Jostain syystä mä en muista, koska mulla on pitkä sanaa pakkaa tullut. Ja siis sen siis vittu. Mulla oli mahdollisimman tosuudesta, jos tapaat pillereistä ottaisin. Mutta tällä puolidalainen broileri, puolidalainen broileri, puolidalainen broileri, siihen itsessä. Ja mitään tällä hetkellä aika, ei mitään ongelmaa, mutta on jytänki, jytängimpi, jytänkejä. Mutta on jytänki, te huolta, että jytänki, mitenkä siellä on, mitä on, kun sanan sopua soitetun haettiin. Mutta siinä on joku siis se, että se pitää niinku tavallaan taivuttaa sillä viitteelliseen muotoon, että luulisi vain näin väliin. Jytänki ja on jytängimpi. Tämä on se, niinku, mikä se perus niinku taivutus. Mutta sitten kun tämä on suomen tieto, niin mä muistan, mitä näin on nämä taivutusmuodot on. Mutta kun jotain jytänkihän ei ole mitään tarkoita suomeksi tyyliin mitään, niin jytän. Nyt ei puhuta käteen, vaan jytän, onko nyt jytän. Se lähtee siis siitä, kun joku sen kalju keski-ikäinen linavapat sen kaveri on aloitti webbikamerassa, onko nyt jytän, onko nyt jytän. Nyt kun ei tule live-kuvaa, mun kaivaa tätä erittäin syvältä kansiosta, niin hän näyttää. Ja mulla on kauan aikaa saa iltalääkkeitä, mutta niin, on jytänkin, jytänimpi, ja on jytän kejätin. Mitä vitusta tuossa meillä tänään lyönä jäänyt? Niin kuin jytän tiekin, jytän nimpi, niin kuin jytän nimpi, mutta sitten siitä vielä jytän nimpejäkin. Se pitäisi siellä M-nää kartuttaa kuin niin kuin toi sama sana. Kehän sana varmasti vai? Jytän, ääni, mikä pitää M. Kun se on aina kuullut ääni, älä pidetä mikään M. Kun siis... Niin, jos on jytän, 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 niin kuin, se jotenkin taipuu. Niin kun on jytän, niin siitä jytän, peijäkin. Olisiko ne sitten vaan suoraan noin? Saatana, että on jostain tänään todella vaikea sana löytää. No kun vittu, puolinalainen broileri, puolinalainen broileri, puolinalainen broileri, puolinalainen broileri, siitä siitä isissä, vittu, sähkötunti kovin vai sähkötunti kilowattitunti mittari, ei mitään ongelmaa, vittu, sota ei lähtee tämän koulunakaupalla koneessa, jos olen nukkumassa. Mutta jytänkin, on jytänkejät, jytämiä, jytä, kun mä sanoa, että jytängimmän, pejäkin, jytän nimmän pejäkin, niin noin, tätä mä hain, jytän nimmän pejäkin, eli kun jytänkin ja jytän min, joo, eikä jytän nimmän pejäkin, kyllä, jytän nimmän pejäkin, toi on niinku se, mitä mä hain, toi on se sama niinku
ยังเดียวคือส่วนมันเกี่ยวกับยูแรงอิฟต์สานอ๋อยูจ่ายเงินมันยูจ่ายเงินมันไปจากเกณฑ์ว่าในแต่ยูจ่ายเงินมันไปจากเกณฑ์อ๋อไอ้กว่าเด็กกูสกอร์ส่วนมากฟัดเสียตัวย้อนสอนเราไม่จะมาหายยิ่งมาเล่าต่อแล้วต้องเลยไหวเกณฑ์เอเกนไหวเกณฑ์สอนเราอ๋อแต่ยูจ่ายเงินมันไปจากเกณฑ์ยูที่กูยูจ่ายเงินปียูจ่ายเงินมันไปจากเกณฑ์เออเกเรต้องชนะเกเรที่เราคิดเยอะแต่ก็สายก็ส่วนมากเป็นนิ่งกูโปรดีดังโปรดฟูโอรีดอะไรนั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์ดิปตัวเราต้องคิดไปไอ้บุ๋มว่าเราต้องสอนอ่ะดิปตัวโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยโปรดออนไลน์นั่นโปรดเลยแล้วก็ทำมันก็ลงไปสิสาวเต็มเนี่ยนะมันก็จะสวยเก่งเก่งกูสาวเองโอ้ตัวเยอะตัวโตเองยูจังนิ่มมันยูจังนิ่มไปจากที่นะยูจังนิ่มไปจากที่นะใช่ไปเกิดตัวเราจะสอนเราไปจะบอกให้สุกุมจังโมตระเอลที่นี่จังโมตระมันเข้ากันหมดเออมอสติบันมอสเตสตูวันนี้เราจะนิ่มเชียสองกูรู้จีเลยอ่ะยันที่เราเดาสมาร์ทเลยโอ้โหมุดไปได้แล้วต้องหาไกด์ที่ได้ไอเดียของตัวเอง